Autokoulun ensimmäinen oppitunti. tätä vähän jännittää kyllä nyt tätä kuskia, mutta ota ihan rauhallisesti. Anna mä kerran vielä. Tarviiks tälle muuta Mene aina hiljaa sisään ja vähän kovempaa. Yrittää ajaa aina liian kovaa niin joka katteen. Eikö aika kiva olo? Niinku helppo sellainen. Ja helppo hallittava. Aika helppoa vaan mennä täällä. Eikö oo? Ei, ihan siinä on. Voimaa on kiva. Ei yhtään mitään. Totapa sanoin, että... Nyt oli ihan oikein. Että heti kun rupeaa tuntuu niinku hyvältä, kun pääsee kerrankin niinku vetää oikein kunnolla, niin sitten ei kerkeä kyllä enää jarruttaa. Eikö ole ihan mukava peli? Mites poika ajaa? No ei sitä tarvitse. Näillä kokemuksilla kuule, mitä Tomillakin on, niin ei tarvitse kuule niinku ihmetellä. Juha, sulla oli tässä oppilaana BMWn talviajokoulussa Tommi Mäkinen. Millainen oppitunti oli? No kyllä aika helppo. Tommilla on sen verran kokemusta, että ei tuohon oikeastaan tarvitse sanoa mitään. Tommi, millaisia nuo Juhan opit oli? Kyllä se ihan hyviä ohjeita, että en mä tarvii enää kuin pari päivää lisää oppia, niin kyllä se lähtee kulkeen siitä.